Siitä ollaan päästy tänne seuraavaan Fripa-kohteeseen. Näiden lakanoiden perusteella tää on hyvä paikka ja ykköstie on ainakin kiva, koska se on tehty tämmöiseen autotalliin. Eikä täällä ole autoa, täältä on hyvä heittää. Ja sitten jos kuvaaja tulee tänne näyttämään, niin tässä saa heti tuntumaan tähän heittoalustaan. Voi kokeilla, mikä tuntuisi niin kuin itselle kivalta. Ja koristakin on sitten kuva, jos ei tiedä minkä näköinen on kori, niin tässä on niin kuin eri värisistä koreista kuvat. Sitten on tämä valkoinen keppi on tässä demonstroitu. Se on tällainen, tämä on valkoinen keppi. Ja tämä on sitten oranssi keppi. Ja sitten on tämmönen tupsu ja toinen tupsu. Hienoja nämä tupsut. Siinä on sitten lämpökiekot tossa ja täällä on sitten ilmoitustaulun puolta. Mä suunnittelin vähän, että pelattaisiin vihreisiin koreihin tänään, eli vihreisiin koreihin tämmöseltä matolta ja tämmöseltä matolta. Mutta katsotaan kuinka se pelaa. Ehkä muutama lämpöheitto tähän väliin ja sitten avaus. Ehkä mä voisin mun pelisuunnitelman, eli kun on vihreä kori tuossa, ja sitten täällä olisi niinku se heittopaikka täällä, niin mä heitän niinku tälleen näin. Joo, ja annan vielä kiekko. Tai sitten jos on toi puu, niin mä saatan heittää näinkin, että se kimpoo, mutta tonne se menee sitten kuitenkin. Se on mun pelisuunnitelma tälle päivälle. Ja mä en halua tätä pelikirjaa nyt paljastaa sitten kanssa heittueille. Otetaan se tuosta pois. Mutta ei kai siinä. Lähdetään operoimaan. Niin tuolla on kori. Sinne on tuon mukaan 80 metriä. Ja jos kuvaaja haluaa kuvata tätä takaviistosta, niin se on ihan mahdollista. FD. Joo, se meni ihan pelikirjan mukaan. Varmaan huomasit, että ne siniset viivat tarkoittaa FD:llä heitetty. Kaputti. Noi. Siitä se lähtee. FD toimitti äsken niin hyvin. Katsotaan toimittaisiko se tässä. No, vähän jäi toivomisen varaan. Sitten testataan miten putti toimii. Jos se ei toimi, niin laitetaan se liian pehmeän AirPMP-sängyn piikkiin. No, ei laiteta vielä mihinkään piikkiin, paitsi omaan piikkiin. Täällä nuorisokin harrastaa. Tähän asti on ollut hienoa, kun tuloskin on miinuksella ja hienossa kunnossa rata ainakin toistaiseksi, että on kivoja selkeitä väyliä ja kylttitys on vimpan päällä ainakin tässä. Niin jos ei tästä tiitä löydä, niin se on kumma. Tietysti toi saattaa kertoa myös, että sinisen väylän reitti kulkee siitä tai jotain. En tiedä. Nyt pitäis mennä spottailemaan tonne. FD3.
Rolli vähän sen siellä, mutta ihan hyvä. Semmonen alku. Ihan hyvä alku tälle kierrokselle. Tääkin väylä oli tosi hauska, kun tässä oli tämmöstä selkeyttä ja par nelonen. Ai että. Sitten, onko se nyt väylä numero 4? Vasemmalla. Onko se turvallinen heitto niinku tosta tai sitten kämmän, mutta tää on 114 metriä, niin se on mulle ihan sama. Voimme heittää vaikka tällä. Kunhan ei nyt menisi OB:lle sitten vaan. Eipä mene. Se on ihan hyvä. Siitä on hyvä jatkaa. Tässäkin on aika hieno tää väyläsuunnittelu, että on niinku jätetty tonne noin paljon tyhjää, että ei ole heti kiekko tuolla pellossa. Sen sijaan, että olisi jätetty pelto tänne reunaan asti, niin onkin laitettu siihen nurmikkoon. Mutta olisiko se mutanttinepin aika? Katsotaan. Päivän eka. Sinnehän se toimitti. Päivän ensimmäinen haaraputti. Tirpat ne vaan ujeltaa ja paareja tulee. Mikähän se on, mikä täällä huutaa? Se on mielenkiintoinen väylä, kun täytyisi heittää tuohon muoto. Ja ehkä semmonen aavistuksen vaikea, koska tää on näin lyhyt. 66. Katsotaan miten toi CD1 taittus. Taittuu, mutta ei tuu takaisin. Hyvä puu. Jäi kyllä puttia enemmän kuin olisi halunnut. Heitetäänpä reenin vuoksi MD1. Ei ole pakko kuvata. Se oli ehkä hallitumpi, vaikka se tulos on ihan sama. Kiekot on täällä vierekkäin. Mutta. Taitaa olla 9 metrin puttia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 koivua välissä. Onneksi jo. Katsotaan nyt sitten. Ei. Mutta pääsin ylös siitä asennosta, se on positiivista. Nostanpa siis. Tässä ihasteltiin, että on hienosti niin kuin varmaan ruohotrimmerillä trimmattu nämä väylän niin kuin kaikki. Noin tavallaan reuna-alueet. Tuskin tätä niin paljon pelataan, että ne pysyisi ihan tommosessa vastaleikatun näköisessä kunnossa. Täällä on täytynyt jonkun urakoida ja puuhastella. Ihan hienoa. Sinne on kori sattunut tommosen lohkareen päälle. Tähän puolelta sinne olisi kiva sitten yrittää puttaa. Varmaan tosta portaiden alapäästä.
Täytyy melkein odottaa noin koirat ja elukat. Ei vaikuta hei. Lukittiin tätä karttaa, että siellä on vapautusaluettakin tuossa kiven alueella niin, ettei ole pakko pelata mistään rotkon reunalta. Kai me holaria sit haetaan, jos ei muuta keksitä. Ja niin se on korostettu kori. Mutta sitähän mä sanoin, että portaiden altahan se olisi hyvä lähestyä asiaa. Niin mennäänpä sinne. Juu. Noniin. Sinnehän se sujahti. Tämähän on drop zonekin tässä. Jos päätyisi tänne siniselle alueelle. Oskar Axelsson on ilmeisesti tämän paikan se isäntä. Ainakin hän antoi luvan, että nyt saa pelata. Hienosti laitettu tämmönen kunniaportti. Jaha, nyt on sitten molemmilla leiskoilla sama väärä. Näyttää FD mentävältä väärä. Kops. Toinen mutanttineppi. Noin. Päälle. Mutanttineppi toimi. Ja pelasti paari. Mikä tää on? Onko se joku vanha korinmalli? Hyttysiä taitaa ne olla jonkin verran. Kämmentä. Täällä ihan pikkusen tippasee nyt vettä. Far! Se oli semmonen avaus se. Ei ollut aivan täydellinen avaus, mutta saa tästä silti yrittää putata. No, tosta jo paarin sitten pelaa. Ja nosto siitä. Pikkusen alkoi rippasemaan tuota vettä. Täytyy iloita siitä, että ei joudu missään helteessä täällä puuskuttamaan. Sitten kohti 9 väylä. Nopeasti on mennyt tää alku. – 84 metriä, väylä 9. Alamäki, suora heitto pitäisi olla. Tuolla on tämmönen 6 ennen koria. Heitetään suoralla FD:llä ja katsotaan missä ollaan sen jälkeen. No nyt menee kyllä pitkälle. No, ei voi mitään, semmoista se on. Kiva kun on noin tupsut, niin tietää, että on yli 10 putti. Come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se oli 10 putti. Mutta 8 askelta. Merkitään pöytäkirjaan.
Ei, kun se onkin ton toisen korin noin tupsut. Ei se ollutkaan 10 metriä. Vaan joku lyhyempi. No joo. Mutta jos olisi luotto funksioni täällä, niin heittäisin sillä. Sehän on. Voi voi. Ei. Voi voi. Ikävä puuosuma väylä. Tulos hyvä. Hei. Siinä on mando, niin kierretään ensin mando ja sitten ihmetellään, että mistä jatketaan. Tuolta me jatketaan sitten. Uudiskin mukaan 74 metriä korille. Seitsemänkymmentäneljä. Olisiko se sitten, kun ei pysty vauhtia ottaa, niin olisiko se sitten tolla? Kiven taakke. Mua kiinnostais, että kun toinen vaihtoehto oli heittää tuota ympäri, niin miten se olisi mennyt. Se oli siinä. Komeita peltoa on tuolla suunnassa ja tuolla suunnassa ja tuolla suunnassa ja siellä suunnassa ja sitten olisi tuolla suunnassa kori ja korin ympärillä on tommoista ihan hyvää pelialuetta, mutta sitten noiden kivien kohdalla menee näköjään hazardin raja. Ja 95 metriä pitäisi sipasta, että pääsee korille. Ei hän mene. No ei, se oli hyvä. Olen tyytyväinen. Tämähän on kiva paikka heittää joku muukin kiekko. Se oli aika nappi avaus. Kuitenkin tämmönen nopeahko tämä viheriö. Ei kai mulla käsi Opel riitä. Meniköhän se Opel? Kukot ne vaan kiekuu. 104 metriä jäljellä. Teoriassa mahdollinen heitto, mutta entä käytännössä? No, se saattaa olla ihan hyvä.
Come on. 85 metriä ja viljapellon yli. Varmaan hyssässä, että ei mene liian pitkäksi tällä. Ei mun tarvii ihan hirveästi hyssää laittaa. Vähän leveämmältä vaan. Katsotaan jäikö vajaaksi. OB on vältetty. Paari on paari. Yes. Hyvät skipit vielä loppu. Oikein hyvä. Tämähän voisi olla tänne FD-peli. Jäi vähän vaja. Alkaa sen verran sataan, että rupeaa vähän häiritteen suoritusta, tämmönen pieni vesi. Mut edelleen on kyllä rata hieno, että tossa oli kivat avoimet väylät välissä ja sitten palattiin tänne metsän siimekseen reenaamaan puttia näköjään. Siihen on jätetty vähän vielä tehtävää tälle väylälle. Tämähän olikin par 4, että siihen on vielä matkaa siihen baariin. Just kiven yli. Feidi ja feidi. Hyvä. Ei huono. Mä luulin jo, että sehän menee koriin. Se oli väylä numero 17 ja Pirdie. Tulos on tällä hetkellä -11 ja muistaakseni siellä tussitaululla oli kirjailtuna -13, niin tässä voi nyt sitten pelata ilman paineita. Ei jos on siellä tulostavoitteita. Ei nyt päästy sitten sinne, mutta se olisi sitten tännekin tämmönen pikku varasto tehty projektin eri vaiheista. Täällä on vuonna 2018 on tehty liian pieni talli tuolle traktorille. Sitten on todettu, että mitäs tehdään ja päätetty, että no tehdään friparata ja 4 vuoden päästä sinne on saatu ensimmäinen tii. Ja sitten tommonen mökki tohon viereen. Ja sitten tää loikkaakin 2018. 22 on täällä ollut juniorit jo pelaamassa ja niin edelleen ja niin edelleen. Ja toi näyttää jo samalta kuin tänä päivänä. Muutamassa vuodessa se on siis noussut. Noustaan me tänne viimeiselle tiijauspaikalle eli heittopaikalle eli heittoalustalle. Komea rakennelma sekin. Tästä ei saisi sukellella. Jaaha. Hankala heitto tämäkin. Pitäis varmaan putteria nyt sitten
No joo. Det är bra. Det var det. Sehän oli kiva rata. Merkitään tosta vielä viimeisen väylän tulos. Ja se oli yhteensä -12 yhdellä bogilla, eli aika hyvä tulos. Jopa vähän odottamattoman hyvä. Tosi kiva rata. Harmi, että tänne on tuolta Lempäälästä niin paljon matkaa. On parkkipaikkaa ja ei täällä sitten kauheasti muuta palvelua ole, kun parkkipaikka löytyy. Siitä sitten vaan Enköpinkiä kohti. Terveisiä kaikille ja hyvää kesää. Heippa!